Maistuvat klassikkotuotteet. Kirsi Alastalo. 2018. Domino-keksi. 3 kerroksen keksi, Domino, muodostuu valkoisesta vaniljatäytteestä ja 2 tummasta kaakaokeksistä. Dominon syömistapoja on yhtä monta kuin syöjääkin. Toiset syövät ensin keksin, toiset täytteen. Joku nakertaa Dominon reunat kuin hiiri. Kaakaokeksin pintaan painettuja erilaisia kuvioita on jännittävä tarkastella. Harva tietää, että kuviot ovat peräisin Kalevalasta. Domino syntyi vuonna 1953 Helsingissä Tehtaankadulla. Sota-ajan säännöstely oli jäänyt taakse ja elintaso nousi. Keksejä oli varaa ostaa kaupasta. Kun perheen luokse saapui vieraita, pöytään nostettiin kulhollinen uusia täytekeksejä. Ne olivat yhtä suuria herkkuja kuin kauppoihin juuri saapuneet banaanit ja appelsiinit. Aluksi dominoita myytiin pelkästään irtomyyntinä. Tutut, vaaleanpunasävyiset pakkaukset tulivat markkinoille 60-luvun lopulla. Ne ovat muuttuneet vain vähän. Fatzerin keksit ovat olleet välillä muiden yritysten omistuksessa. Kun Fatzer myi keksit pois 90-luvulla. Dominon omistivat ensin englantilaiset, sitten ranskalaiset. Klassikkokeksi palasi Fatzerille 2016. Aivan ainoa laatuaan Domino ei ole. Vastaava amerikkalainen keksi, Oreo, tuli myyntiin jo 1912.